Rauli Taaranko. Tulipa siinä teititeltyä teitä. Sua ja sua. Nyt Kari Tapio toivelaululla kaipuu. Rauli Päding Somerjoelta nyt paratiisi. Ja mukana viesti. Turhuuksien turhuus. Tuure avioitui, joten olemme ryhtyneet fanittaan sua, Rauli. Rosvoroope. Terveisin Suvi, Leena ja Ritu. Kiitoksia teille. Hyvää yötä. Leskiä. Rauli Päding Somerjoelta nyt paratiisi. Ja mukana viesti. Tuure avioitui, joten olemme ryhtyneet fanittaan sua, Rauli. Terveisin Suvi, Leena ja Ritu. Kiitoksia teille. Hyvää yötä. Onko tää päällä vielä? Oh. Channel 4 esitti laulun Pyyhi pois mun kyyneleet. Ne on kaksi ja kappale itseni kaltainen. Nyt Juha-Matti, vain hän. Seuraavaksi PMMP, rakkaalleni. Ja tämän toivelaulun myötä terveisiä PT:lle. Erikoisterkut. Unelmien tango tyttönen Ramona. Kirstille kalkkisiin. Jukka poika ja kappale sano se taas. Hyvää ja mukavaa sunnuntai-iltaa kaikille. Juhalle ja Toinille. Minne? Mallusjoelle. Kuuntelijoille, minä olen nimeltäni Rauli, moikka moi. Tänään on marraskuun 24. päivä, tuomiosunnuntai, ja nimipäivää juhlii Lempi, Sivi ja Lemmikki. Onnittelut kaikille merkkipäivää viettäville. Jopa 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 pai. Syyskuun 15.2018. Kotimaista suomenkielistä iskelmämusiikkia voi toivoa 3 kappaletta soittamalla puhelinnumeroon. Montakohan 100 litraa mä oon kahvia juonut tässä studiossa? Tynnyreittäin. Ämpäreittäin, galloneittain, paljon, valtavat määrät, on kahvia virrannut kroppani ja suolistoni läpi. Tässä pöydän ääressä istuessani ja toiveiskelmien kanssa operoidessani. Ja niitä odotellessani, niin kuin nytkin, tällaisena keskiviikkoiltana, pimeänä, hiljaisena, tuulisena, keskiviikkoiltana. Puhelin soi tälläkin hetkellä. Seuraava laulu on Anna Puun Riko minut. Ja laulu. Matkamiehen. Joo. Toivoo Matti.
Matti Kangasalta. Nyt riittää striimaus. Sorono, morono, smörimörö. Lopeta striimaus. Moi moi.